Laita pois, kun tää oli ykkös. Niin, että se oli siinä. Joo. Miten sitten Anni ja Johanna, mitkä on teidän ilmastohaitallisimmat herkut? Kyllä se kahvi on mulle siis, kun se ei ole edes pakollinen juttu. Ruoka on pakollinen, kahvihan ei ole millään tapaa pakollinen. Niin sanon, että omalla kohdallani kahvi, hyvin suomalainen vastaus, mutta rakastan kahvia. Sen viljely vaatii paljon maa-alaa ja sit raivataan sademetsiä uusien viljelmien tieltä ja luonto köyhtyy, jää sinne jälkeensä ne pellot. Mutta puolustus, että puolustuspuheenvuoro. Mulla pääsee usein se kahvi kylmäksi, kun mä unohdan sen jonnekin, niin mä kyllä juon sen kylmänäkin, että en heitä menee ja keitä uutta. Se on hienoa. Käytätkö kahvin puruja mihinkään? Ihon kuorimiseen. Joo. Eli teen tällaista body scrub-hommaa kahvista. Sitten mä käytän vähän lannoitteena kasvimaalla, tai sitten mä teen noille omille huonekasveilleni. Vähäisille niille yksilöille, mitä mulla on. Ja niin, en itse asiassa loput menee biojätteeseen. Joo, mutta siis anyway se, että sä kuitenkin käytät vaikka just kuorintaan tai tämmöiseen. Joo. Ja esimerkiksi... Miten sitten Anni ja Johanna, mitkä on teidän ilmastohaitallisimmat herkut? Kyllä se kahvi on mulle siis, kun se ei ole edes pakollinen juttu. Ruoka on pakollinen, kahvihan ei ole millään tapaa pakollinen. Niin sanon, että omalla kohdallani kahvi, hyvin suomalainen vastaus, mutta rakastan kahvia. Sen viljely vaatii paljon maa-alaa ja sit raivataan metsiä uusien viljelmien tieltä ja luonto köyhtyy, jää sinne jälkeensä ne pellot. Mutta puolustus, että puolustuspuheenvuoro. Mulla pääsee usein se kahvi kylmäksi, kun mä unohdan sen jonnekin, niin mä kyllä juon sen kylmänäkin, että en heitä menee ja keitä uutta. Se on hienoa. Käytätkö kahvin puruja mihinkään? Ihon kuorimiseen. Joo. Eli teen tällaista body scrub-hommaa kahvista. Sitten mä käytän vähän lannoitteena kasvimaalla, tai sitten mä teen noille omille huonekasveilleni. Vähäisille niille yksilöille, mitä mulla on. Ja niin, en itse asiassa loput menee biojätteeseen. Joo, mutta siis anyway se, että sä kuitenkin käytät vaikka just kuorintaan tai tämmöiseen. Joo. Ja esimerkiksi siis, jos on takka, niin nehän on tosi hyvää poltettavaa. En ole Siis ne palaa vissiin tosi pitkään. Mun mielestä se on ihan real shit, että aika vahva real shit. Mutta se on aika siis, se on oikeasti tosi juttu, että kahvi, niin kuin porot, että kun ne ns. Pakkaa niin kuin tiiviiksi, niin se sit palaa hyvin. Täytyykö sun siis tehdä silleen ensin jotain, että sä pakkaat ne? Mitä sä tarkoitit? Pakkaat ei, mutta silleen tiiviiksi, että sä et vaan heitä siis niitä puruja silleen hiekkana sinne, vaan semmoinen niinku paketti. Voiko sen tehdä sit, kun sä oot keittänyt sen? Joo. Niin. Joo, ei tietenkään, että sä nyt puruja semmoisen tuhlaa. No niin, meinasin, että silleen... Ei, vaan nimenomaan just se, että käytetään... Se enemmän. Se, että nimenomaan käytetään ne purut siihen, ettei mene hukkaan, vaan just käytät vaikka kuorintaan tai sitten takkaan, tai just kasvithan tykkää ihan sikana. Mutta kahvi on kyllä ilmastohaitallista, mutta onko sulla, Anni, joku ilmastohaitallinen herkku? No mä oon hirveä herkkuperse. Sama. Ja toi suklaa on kyllä mun heikko kohta. Ja siinä on pääraaka-aineena tää kaakao, jota sitten viljellään pääsääntöisesti Afrikassa. Ja siellä ne pienviljelijät, eli nämä perheet, niin saa riittämätöntä palkkaa sitten. Ja usein lapsetkin joutuu duuniin. Ja samalla, vähän samatun kuin tuossa kahvissa, että sitä sademetsää raivataan sen kaakaopuiden tieltä. Ja sitten syntyy luontokatoa. Mutta siellähän pääelinkeinona on myös tämä kaakaoviljely, että jos me lopetettaisiin suklaan, tässä on tämä minunkin puolustuspuheenvuoroni, että jos suklaan syönnin lopettaisiin kokonaan, niin niiltähän häviäisi vähän niin kuin elinkeino. Että se oikeastaan, että se tehtäisiin just vastuullisesti tai esimerkiksi niille viljelijöille annettaisiin arvostusta ja palkkaa niin kuin kuuluisi, niin se olisi parempi. Varmasti olisi tapa myös viljellä kahvia ja tätä suklaat silleen, että sinne ei jää jälkeensä mikään
täys kaatopaikka. Siis tarkoitan, että peltoja, että sit vaan raivataan uutta. Varmasti sen saisi tehtyä jotenkin Niin, tiedätkö, luulis. itsensä uudistavasti monivuotisesti, mutta ehkä on menty niin kuin kulut edellä ja se on halvempaa ollut vaan etsiä uusi alue ja vetää matalaksi ja aloittaa siinä. Niin, ja siis tosi monissa asioissahan on myös juurikin toi, mitä Anni äsken sanoit, että ei voi lopettaa kuitenkaan suklaan syömistä koko maailma. Se on ihan, pätee kaikkeen, myös kahviin ja lihaan ja ihan kaikkeen, että jos ihmiset yhtäkkiä vaan päättää, että hei, Suomessa ei enää syödä lehmää, niin mitä ne tekee, kello on lehmiä ihan sairasta, kenen niin kuin elinkeino perustuu siihen, että kaikkea pitää pikkuhiljaa koittaa ehkä muuttaa parempaan suuntaan. Ja onhan suklaassakin siis hyviä valmistajia. Joo, no mä oon mainostan tätä Tony's-suklaata. Siinä on tehty tää toimitusketju tai että viljelijät saa sen riittävän palkan siitä. Tai ainakin se on läpinäkyvä se heidän ketju. Eli sen voisi ajatella, että se on vastuullisempaa suklaata. Se on hiukan ehkä kalliimpaa, mutta just ehkä näiden takia, että se on saatu läpinäkyväksi ja viljelijät saa siitä korvauksen. Niin, ja kun suklaa nyt toivon mukaan ihmisillä on asia, mitä ei syödä päivittäin, niin kyllä siitä varmaan sit voi ihana ilmeenpoikainen tuli se. Mulla on kerrottava. No okei, mutta siis ei syödä ehkä siinä määrin, että ei se nyt varmaan niin kallista sit oo. Tiedätkö, että vaikka se olisi kalliimpi verrattuna halvimpaan suklaaseen, niin kun se on kuitenkin semmoinen asia, millä niin kuin silloin tällöin herkutellaan, niin kyllä siitä sit varmaan haluaa maksaakin sen vähän niin kuin suuremman hinnan. Silloin tällöin herkutellaan WWF:n sivuilla, että suomalaisin suklaata uppoaa noin 30 suklaalevyä vuodessa. Siis yhteen? Nom. Ei. Mä Joo. vihaan suklaata. Voispa syödä. Mitä? Mä vihaan suklaata. Mut siis Apua. Okei, moikka. Me pärjätään Annin kanssa. laittakaa mun mikkikin. Ei, mut siis mitä sä syöt yli 1 suklaalevy kuukaudessa? Jos mä oikeasti voisin, mä varmaan söisin levyn päivässä. Jos mun ei tarvitsisi pitää kuria tai tiedä silleen, että se vaikuttaa semmosen johonkin mun yhden- terveyteen. Jos sä tarvitset pelkän diabeettista. 2 levyä kuukaudessa suomalainen vai? Joo. Ja eihän sit se jos nyt oo miettii niitä, jotka ei saa ollenkaan, niin onko sekin... Toi kuulostaa tosi isolta määrältä. No onhan se nyt paljon, mutta voisi se enemmänkin olla. Mutta toki joo, siis mehän juodaan myös maailman eniten kahvia. Ei myös sillä, että me syötäisiin suklaat maailman eniten, mutta kahviahan me juodaan niinku suhteutettuna väkilukuun, niin vissiin ihan kärjessä ollaan. Siis joo. Okei. Toi kuulostaa, anteeksi, mutta toi kuulostaa niin isolta määrältä. Niin. Onko ne Tony's sit siis suklaalevyjä? Ne on suklaalevyjä, mutta ainakin Suomessa myydään tällä hetkellä vain suklaalevyjä, mutta esimerkiksi se on siis kotoisin se firma ilmeisesti Hollannista, Okei. niin siellä kyllä myydään myös esimerkiksi semmoisia pieniä patukoita ja näin, että se on varmaan just, kun täällä se ei ole ehkä ihan niin suosittu vielä ainakaan, niin Onko te pohtinut, niin kuin Suomessahan ei suklaata tai kahvia viljellä, niin tiedätkö te, mitkä ruuat kuluttaa ilmastoa eniten täällä Suomessa? Tai mitkä on ne haitallisimmat jutut, mitä me täällä viljellään, niin, tai tuotetaan tai viljellään? Tai... En, mutta varmaan siis lehmät, siat. Lehmät varmaan, nehän päästää siis ihan sikana niin kuin ihan takaakin päin. Niin, siis varmaan meillä on aika lailla samalla tavalla kuin maailmalla ylipäätään, että liha. Ja siis lehmähän on se kaikista haitallisin näistä juuri näiden metaanipäästöjen vuoksi näistä eläimistä, mutta sitten varmaan possu, broileri ja sitten tietty lehmä mahdollistaa meille juustot ja maidot ja tällaiset, niin se tulee sitten varmaan seuraavana, uskoisin. mäkin sanoisin näin. Tästä päästään ehkä siihen, että miksi näitä ruokailutottumuksia ylipäätään pitäisi muuttaa. No mä katsoin ravitsemussuosituksia, joiden siis tarkoitushan on parantaa nimenomaan väestön terveyttä, niin nekin tällä hetkellä sanovat, että suomalaisten pitäisi syödä enemmän kasviksia ja vähemmän lihaa. Eli mun mielestä ensinnäkin ihan terveydellisistä syistä olisi järkevää pohtia, että pitäisikö muuttaa jotain omia ruokailutottumuksia, jos esimerkiksi syö tosi paljon lihaa, niin ne ainakin vaikuttaa esimerkiksi kolesteroliin, eikös? Niin, ja siis kyllä mä oon huomannut ainakin omassa ihan vireystasossa ja aivotoiminnassa ja kaikessa ihan muutoksia sille, että mitä ns. Omasta mielestäni järkevämmin syön, niin sitä paremmin mun keho ja mieli voi. Kun se jos miettii, että jos syö niinku kanaa ja perunaa tai kanaa ja riisiä, niin sehän jää aika yksipuoliseksi, mitä kaikkea sä saat. Niin kuin vaikka sun aivoille. Niin ihan totta, sieltä täytyy ne vitamiinit ja hivenaineet ja mitkä kaikki saada. Mun mielestä kasvisruoka aika helposti mahdollistaa sen, että kun syö vähän eri kasviksia ja sitten jonkun
proteiini lähtee vaikka tofu, soija, niin sä saat niin paljon kaikkea erilaista, niin musta se on ollut aika helppo tapa myöskin syödä monipuolisesti. Niitä kuuluisia värejä. Ja se on kauhean hauskaa ollut huomata, että kun sitähän toitotetaan aina, että 0,5 kiloa kasviksia päivässä. Ja silloin kun on syönyt sekaruokaa, niin tuntuu, että se 0,5 kiloa niin kun oli silleen tavoite, siis se oli haastavaa. Mutta nykyään kun syö kasvisruokaa ja oikeasti ruokavalio koostuu niistä kasviksista, niin se iso kourallinen tai 0,5 kiloa, niin sehän menee aivan helposti niin kuin päivittäin yli. Että ei se syö todellakin 0,5 kiloa kasviksia tai marjoja tai hedelmiä päivässä. Niin se on siis vaan mielenkiintoista just, että kun itse syö kasvisruokaa, niin on alkanut huomaan sen, että kuinka sekaruoka on aika yksitoikkoista. Että se on just se kanariisi, siellä kastikkeessa on ehkä sipulia. Ja sitten vaikka noi terveysedut on tosi kiva juttu, niin jos mietitään, että miksi näitä pitää muuttaa, näitä ruokailutottumuksia, niin mäkin vähän selvittelin. Ja maailmassa elintarviketeollisuus aiheuttaa melkein 40% kaikista kasvihuonepäästöistä. Laskelmien mukaan 17,3 miljardia tonnia hiilidioksidia. Ja sitten vuonna 2017 esim. Lentäminen aiheutti 860 miljoonaa tonnia. Ja Sanonpa vielä se eka luku. 17,3 miljardia tonnia ruokaa. Okei. Siis elintarviketeollisuus. Joo. Eli mun heikolla matikalla laskettuna ruokateollisuuden päästöt on 20 kertaa enemmän kuin koko lentämisen esim. Joo, toi on mielenkiintoista, koska lentämisestähän aina toitotetaan. Sitä aina puhutaan pahana ja en mä sano, että se mikään hyvä juttu on, että jos sä lennät niinku viikoittain johonkin työmatkoille. Mutta siis se, että kyllä ruoallakin on iso paikka tässä kaikessa. Ja esimerkiksi siis tämmöiset pienetkin tai pieniltä tuntuvat teot, mutta esimerkiksi kaupungeillahan on jollain nykyään kasvisruokapäiviä, että tarjotaan kaupungin ruokalossa kasvisruokaa. Niin kun miettii, että kuinka paljon silläkin jo säästää sitä lihaa, niin kyllä pienin askelin taas suuriin tekoihin. Joo, ja munkin ruokailutottumuksiin on just vaikuttanut luontokato ja ilmastonmuutos, ja mä oon niinku halunnut mun valinnoilla vaikuttaa esimerkiksi just niihin päästöihin, kun ne on niin isot. Niin sit mä koen jotenkin, että nämä globaalit ongelmat kuuluu ihan kaikkien ratkaistaviksi, ja sit kun ruokavalio on yksi niistä merkittävimmistä tavoista vaikuttaa, niin sit jotenkin sen takia munkin mielestä ruokailutottumuksia olisi hyvä pohtia.